Terve taas! Mulla alkoi kesäloma. Sain kotona neuvoteltua itselleni pari viikkoa aikaa tulla tänne mettään piiloon pahaa maailmaa ja silloin tilaisuus pitää käyttää hyödykseen. Katsotaan uskallanko tulla piiloista vielä olo. Huhhuh. Tosiaan kesäloma ja paljon enemmän aikaa kuin viikonloppu käytettäväksi täällä mettässä. Jännä nähdä, tuleeko käytetty aika hyväksi. Mutta kevyet on harteet ja mieli, että tästä tulee hyvä reissu. Onpa kivaa. Mua on jo pitkään häirinyt nämä sotkut, mitkä tähän aikanaan jätettiin. Ja nyt tartun tuumasta toimeen ja siistitään tää alue, niin näyttää vähän nätimmältä. Joo, kattokaa. Kyllä on niin paljon nätimpää ja siistimpää nyt kun noi sotkut on siivottu tosta pois. Eihän ne nyt mitään sotkuja ollut, mutta on karsittu rungot puhtaaksi ja oksat ja kaikki muut, mille ei nyt mitään hyötykeittoja keksinyt, niin ne on levitetty tonne pitkin mettää puiden juurille. Ja jos ei muuta, niin ainakin saavat sitten energiaa ja ehkä joku metsänmörriäinen sieltä löytää jonkun pesäpaikan ja mitäliä. Yhden koivun kaadoin tossa, tommosen pienen ton isomman koivun viereltä, niin antaa sille sitten ennemmin isommat mahdollisuudet elää tai kasvaa. En tiedä oliko oikea ratkaisu, mutta näin nyt päätin. Tosta tulee sitten hyötykäyttöön askarteluun tai polttopuuksi tai mitä sillä nyt sitten tehdäänkin. Se on saatu leirielämä alkuun ja alkaa pari viikon rentoutuminen. Saanut pari viikkoa viettää täällä mettässä ja nauttii rauhasta ja omasta pikkupuuhastelusta. Tuossa on velipoika varmaan tulossa viikon päästä seuralaiseksi ja kaikkea jännää sitä on tarkoitus puuhastella. Mutta ei saa olla mikään liian kova työleiri, että nyt pitää saada myös nauttia vaan luonnosta ja joutenolosta. Tästä uusi päivä käyntiin ja mä pistän vähän ruokaa naamariin ja ala vähän puuhastelemaan. Mitä siitä tulee? Sitä tarinaa ei vielä kerro.
Kyllä se siitä valmistuu. Pikkuhiljaa. Kyllä se siitä valmistuu. Woo! Jahuu. Sitten ei muuta kuin perunat ja porkkanat joukko. Ai saatana kuumaa. Noin. Poppaa. Mulla on ollut tänään yksi projekti, mitä mä oon koko päivä puuhastellut ja joko alkaa selkiytymään, mitä tästä on tulos. Eiköhän? Päästäänkö tänään koetestaamaan? Kyllä sitä ihminen osaa olla vähän tyytyväinen. Juuri nyt en tarvitsis yhtään mitään. On aika kiva ja kevyt ihmisen olla. Erikoistyökalu. Ihan hieno niistä tuli. Kyllä mä tyytyväinen olen. Kyllä noista kelpaa hömpsyt ottaa. Se on äitien päivä tänään. Metsäveljekset toivottaa kaikille äiteille oikein hyvää äitien päivää. Ja te muut, pitäkää äideistänne hyvää huolta. Mäkin menen tonne Uhrikivelle ja sytytän äidin muistolle kynttilän ja nostan maljan. Hiljennytään hetki siinä ja muistellaan rakasta äitiä. Piti kaupassa taas käydä, kun retkikeittimestä loppuu kaasu. Käyttövesykin aika vähissä, mutta kävikin niin, ettei meidän kyläkaupassani ei oo kaasuja. Mä ajattelin, että tuolla rautakauppa kautta puukauppa, mikä tämmönen sekatavaraliike onkin, niin että siellä olisi ollut, mutta ei ollut retkikeittimen kaasua. No, onneksi on teltassa kamiina, niin, niin siinä saa aina vettä keitettyä ja ruuat tehtyä, että ei siinä nyt mikään ongelma hätää on, mutta ei on niin komeita kevätkeliä ollut, ettei tuossa nyt ihan huvikseen haluais kamiinaa lämmitellä. Kyllä näillä lämmöillä muutenkin on hyvin tarjennut näin päiväseltä. Ruokaa mulla tuossa on vielä useampaa päivää, että ei siinä mitään, mutta pääsääntöisesti sitä nyt karkkia ja nännää pitää reissussa olla, niin saa possutella kun mieli tekee ja näin.
Onko se nyt yhtään se tukevampi? Vai se vähän on. Uusi projekti käyntiin. Noin. Otetaan sittenkin vaan 110. Huhhuh. Tästä olisi tarkoitus valmistua pieni höyläpenkki. Mulla on siitä mielessä ajatus, miten mä sen teen, mutta ei mitään käryy osaamisesta. Tai niinku, miten mä sen käytännössä sitten tehtyä, mutta ei ota kuin kokeilla. Suuri haaste. Ja se nyt tulee se, että kun mä oon taas saanut kuorittua, niin mun pitäisi saada tää jotenkin halkastua. Amatööri ei ikinä tiedä lopputulosta. Se on kuin suklaarasia, ikinä tiedä mitä saa. Joo. Törkeä savottaa edes. No ei auta, ei mulla muitakaan välineitä oo. En mä ainakaan keksi millä tää saa halkastua. Kyllä se työ voittaa sitten jossain vaiheessa. Noin. On leiri saatu siivottua ja laitettua valmiiksi sadetta varten, niin antaa tulla vaan. Oho, tyyni ilta taas. Viimeiset linnut pitää vähän vielä laulujansa. Kohta hiljenee, niin hiljenee täälläkin. Joo. Se on muuten semmonen juttu, että jos huomenna tulee kunnon vesisade, sitä voisi ehkä uskaltaa pienen nuotionkin laittaa, mutta siihen saakka pitää tyytyä myrskylyhdyn valoon. Joo, tuli sitten mökillä käymään ja tänne on semmonen 25 kilometriä tuolta meidän Linnavuoren tiluksilta ja niin pistetään sauna tulille ja päästään sitten iltasesta saunan lämpöön ja kunnon pesulle. 4 päivää riittää ja alkaa jo toi ödör olemaan aika myskinen. Näette jotain ainutlaatuista. Siellä on aito saunatonttu omassa elementissä. Tää on jetiäkin siistimpi juttu, koska mehän tiedetään, että jeti on fiktiivinen hahmo, mutta saunatontut, ne on totisinta totta. Ollaan aivan hiljaa ja koitetaan olla pelästyttämättä häntä. Hui kauheeta.
Kyllä ne vaan hyvät löylyt on, ei se pääse mihinkään. Huhhuh. Huhhuh. No, sai sitä hetken olla lemon freshinä. Hetken aikaa kiva oli. Jumalauta. Ei mun vahtivuorolla. Kilistelyt. Näette jotain erämiestyylistä. Joo. Kaveri tosiaan kävi tossa pyörähtää morjestamassa ja turinoitiin vähän aikaa niitä näitä ja käytiin tuolla mettässä vähän kävelyllä. Ilta alkaa olla pitkällä, mutta en oo mitään saanut tehtyä ja ei sillä niin mitään väliä olekaan. Hyvähän se on vaan välillä olla tekemättä yhtään mitään. Toinen projekti olisi mitä olisi hyvä saada alkuun, niin tätä nuotioa, niin tästä sammalta alkaa tuosta vähän ympäriltä poistamaan ja sitten lähteä tonne päin hakemaan lisää kiviä ja voitais tehdä vähän paremman nuotion. Huhhuh. Mites toi? Ai! Satan. En tiedä. Huomenna kävis yösetin kiviä hakemassa, niin se alkaa olemaan jaha, koitetaan. Koe ponnistaa. Ja se nyt tarvii yksi rommi naukku ottaa nuotionkin kunniaksi. On se vaan kiva nuotion ääreen päästä vähän istumaan ja toljottamaan hypnoottista tulta. Se on iltaa taas. Kattokaas kuka on saapunut seuraa. Joo, mä tulin vähän katsomaan miten veli täällä pärjäilee itsekseen. Huonosti. Ei kai. Hyvinhän täällä on mennyt, mutta nyt kun sä tulit, niin otetaanko sen kunniaksi pienet maljat? Otetaan. Mä oon tehnyt kurkkukin kuivaamaan. Mä oon tehnyt myös snapsilasit. Sä saat tonne. Ja mä saan tonne. Kyllä näitkin jopa nyt ainakin juoda. No älä mitään. Ja rommiakin jäi sulle sen verran, että saat vähän maistaa, että en oo kaikkea
No aika vähän jätit. No, yksinäinen mies saa. Hei, kiva kun saavuit. Kippis ja Kiva olla täällä. onko? Oh, Joko saa juoda? nyt saa. Nyt saa. Oi. Tää muuten maistuu hyvällä. Eikö se ole aika pehmet? Oh. En tiedä, onko se tää pikari vai onko se toi rommi, kumpi on pehmeämpää? Molemmat. Se on se kombo. Oi. Ja itse asiassa tää on parempi kuin lasi, koska tää on lämmin huulille tää. Oh. Jotenkin tuntuu, että tuo happikin tulee niin paljon kivemmin tuolta mukaan. Oh, se antaa kyllä ihan selkeästi erilaisen niin kuin fiiliksen, mikä olisi joku lasi. Eikö se huomioi sitten Euroviisu finaalit, niin kai sitten joku kisastudio pitää pistää pystyyn ja Totta sellainen kai. pitää. Kumpi me katsotaan me Ice Gatesin noi Makvani vastaan toi, mikä tää nyt oli tää sometyyppi? I don't know. Takala, eikö Stakala? Eikö ne ole jo tapellut? Ei, ne tappelee huomeen. No. Eli katsotaan Euroviisut. Noin, se on maassa. Katso, se on toi vaan. No niin. Läpy Jyrki. Avaa siitä nyt saatana kaljas, niin Tämä vai? Niin, saadaan hömpsyteltyä. Se on sun saapumisilta ja nuotio oluet. Kyllä kelpaa. Kyllä kelpaa ja mukava kyllä tulla katsomaan miten äijä erakkoelämä täällä sujuu. Hyvin sujunut siihen saakka, kunnes mua on häiritty. No niin, vähän harmittaa, että mä tulin siinä mielessä. Joo, yksin ihmisen on hyvä olla. Niin kuin Mä oon ihan samaa mieltä ja mä teen sen saman joskus. Näin se on. Hohojaa! Velipoikaseni tuli pelattua korttia vähän myöhään. Hiljasta poikaa olla. Ei auta. Pikkusen hapottaa ja janottaa. Juodaanko vissy? Juoda vissy. Ai sä juot tommosta, minä otan kans. Päiväkäynti. Kippistä ja uudelle päivälle ja ehkä me tänään saadaan sitten se meidän projekti valmiiksi. Mitä me eilen suunniteltiin. Niin, tosiaan, en tiedä, on kameroihin varmaan puhuttokaan sitä, että tänään tehdään laastia, luonnonlaastia. Ideahan on se, että pistetään laastit tänne kaikkien kivien väliin ja me muurataan tää hölveti hieno nuotio niinku paikoilleen. Mitäs meillä Jyrki on projektina tässä? Haluatko kertoa? No nyt me haetaan erittäin hienoa hiekkaa, minkä nimi on siltti, mikä on vähän niinku saven ja hiekan välimaasto. Täällä me tehdään muurauslaastia. Kaiken järjen mukaan tällä pitäisi pystyä tekemään muurauslaastia. Me otetaan tätä hienoa hiekkaa ja sitten
sidosainaksia, jotain heinää, mitä ikinä nyt bullshittia löydetään. Heitetään sinne joukkoon, vähän vettä ja tehdään siitä tommonen sementtimäinen seos. Ja sitten heitetään tonne nuotiokivien väliin ja katsotaan, että saadaanko muurattu. Kyllä. Ja tää on äärimmäisen hienoa hiekkaa, ettei tämmösiä niinku oikein mistään löydy muuta kuin täältä meidän mettästä. Äärimmäisen harvinaista. Äärimmäisen harvinaista. Vain täältä meidän mettästä löytyy semmoista. Kyllä. Ja It's Eurovision night. Velipoika keräs kimpsut kampsut ja painu vittuun täältä. Nyt ollaan taas yksi höyläpenkkiä. Sitä pitäisi nyt kanssa alkaa väkertämään, kun saatiin sekin hienosti halkastua pölli. Niin mulla on siinä valmis aihio nyt sitten, mistä alkaa tekemään. Sekin on ihan hauskaa nähdä, että tuleeko toimivaa vai ei toimivaa. Mut parhaan me yritämme ja se saa kelvata. Eli joo, tää niinku, mä vähän teen tän syvemmäksi vielä, että uppoo paremmin sinne ja sitten tähän väliin sitten joku puupalikkaviritelmä, millä saa sitten kiinnitettyä, niin tää tulee toimimaan. Noin. Se tuli kutakokin valmiiksi. Toi nyt tarvii vaan toi on tommonen väliaikainen, millä mä sen nyt vaan sain tohon kiinni. Sitten ei muuta kuin höylällä vaan chip, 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 chip. Kyllä se ehkä jopa toimi. No niin, kokeillaan tehdä laastia. Ei siis harmaintakaan hajuu, mitä tapahtuu, mitä siitä tulee. Mutta uteliaisuutta haluamme kokeilla. Eli täällä on sitä silttihiekkaa, savea. Sitten keräsin heinää tosta sidosaineeksi. Ja sitten laitetaan myös vettä tietenkin. Ja sekoitellaan tässä jonkinlainen massa ja katsotaan mitä tulee. Mä en tiedä, vedänkö mä koko nuotioa tuossa nyt. Että ehkä mä teen vaan tämmösen koe-erän osan muuraa ja sitten katsoo miten se sitten toimii ja no en tiedä, nyt tietty kova projekti olisi vetää koko nuotio samalla kun kertaa aloittaa. Ton näköistä mössöä siitä tulee ja sitten ei muuta kuin ruvetaan muuraushommiin ja katsotaan mitä tästä tulee. Onnistuuko? Tää on uusi satsi. Mä tosta muuran tän kokonaan vielä tänne. Joo, se tuli valmiiksi. Nyt pitäisi laittaa tule pesään ja jäädään ihmettelemään lopputulosta. Tämmöstä tällä kertaa. Tarissu on ohi. Kiitos teille seurasta ja kiitos kun katsoitte. Mä kerään kamat pyörälle ja lähden kaupunkia kohti ja ihan törkeä hiostava keli. Tulee hikinen reissu, mutta ai se siinä. Mutta hei, nyt tosiaan kiitos kaikille seurasta ja ensi kertaa seuraaviin leiriseikkailuihin ja leirielämään. Kiitos paljon. Moi moi. Markkinoilla ei ollutkaan muuta tarjolla kuin tämmöistä vahvempaa 4 milligrammasta juttua suuonteloa.
Joo.